Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat Inderesin kuulijat. Käydään analytikko Antti Viljakaisen kanssa läpi metsäyhtiöiden kuulumisia alkuvuoden uutisvirran pohjalta ja sitten erityisesti metsäbordia ja sen päivitystä tällä videolla läpi. Antti, ihan ensimmäisenä niin yleisesti metsäyhtiöiden kannalta, me viimeksi puhuttiin Sturasta ja UPM:stä Q4 tulosten jälkeen, mutta alkuvuodesta, miltä uutisvirta näyttänyt näiden kaikkien kannalta? No jos aloitetaan makrotaloudesta, niin talouskasvu hidastuu, ei yllätys suhteessa siihen, miten laadittiin noi ennusteet tuossa Q4-tulosten yhteydessä. Brexit ja kauppasta on suurin piirtein samassa tilanteessa, missä 7 viikkoa sitten, että ei läpimurtoja, että epävarmuus jatkuu niiden osalta. Toimialalta sitten silmäkovana on seurattu Kiinan sellumarkkinaa kiinalaisen uuden vuoden jälkeen. Erittäin mielenkiintoinen tilanne, että hinta näyttää ottaneen pohjakosketuksensa, varastot on edelleen korkealla. Pieniä merkkejä siitä, että niin kuin pohjat on haettu, mutta näkyvyys on edelleenkin suhteellisen huono, että mitä siellä tapahtuu ja mikä se pohjakysyntä Kiinassa nimenomaan on. Muu sellumaailma katsoo Kiinaa. Okei, että se on niin kuin pelin henki niin sanotusti. Joo. Et Euroopassa hintapaine on ollut vielä kohtuullista, Euroopassa myöskin volyymit suhteellisen alhaisia, mutta ehkä lievästi elpymään päin, että kyllä se Kiinan tilanne tulee vielä heijastumaan myöskin Eurooppaan. Joo. Sitten ihan näin kertauksena, me ei käyty videon läpi Metsäbordin Q4:sta, niin päällisin puoli, miltä se näyttää? Metsäbord teki absoluuttisesti ihan hyvän tuloksen Q4:lla. Tokikaan yhtiö ei yltänyt ihan niihin omiin tavoitteisiinsa, koska he ihan joutui joulukuussa antamaan tulosvaratuksen. Että Q4 jää Q3 tasolle, mutta absoluuttisesti ihan hyvät numerot. Se sellumarkkinan heikentyminen, mikä alkoi syksyn aikana, niin se ei vielä suuremmin näkynyt Q4-numeroissa, että se alkaa lyödä läpi sitten tuossa Q1:llä. Osinko-ehdotus ylitti odotukset lievästi ja he ohjeisti Q1:lle vakaata kehitystä oikaistussa liikevoitossa suhteessa Q4:een, että suhteellisen varovainen ohjeistus, käytännössä tämä ohjeistus tarkoittaa sitä, että vertailukauteen nähden Q1-tulos heikkenee. Joo. Käytännössä. Metsäbordin, tai kaikille metsäyhtiöillä alkuvuodesta oli jonkinnäköinen ralli niin kuin muullakin pörssillä, mutta nyt esim. Metsäbordin osake on melkein laskenut oikeastaan lähtötelineille, niin onko tämä oikeutettu sun mielestä tämä osakkeen lasku? No en mä nyt välttämättä niin kuin näkisi näin, että tuo uutisvirta ei suuremmin ole yllättynyt. Meillä ehkä oli niin kuin jonkun verran varovaisemmat odotukset, kun markkinoilla yleensä on Metsäbordissa oltu konsensuksen alapuolella ja ollaan edelleenkin alapuolella ennusteiden osalta, mutta varsinaisia suuria negatiivisia yllätyksiä mun mielestä ei ole tullut, vaikka tosiaan sellun hinnassa on tiettyä painetta, lainerikartongeissa on tiettyä hintapainetta, mutta ei nämä varsinaisesti ole yllättänyt, että sinällään mun mielestä metsäyhtiöt on kehittynyt suurin piirtein niin kuin tai liiketoiminnat on kehittynyt suurin piirtein, mitä odotettiin. Et siihen nähdään vähän yllättävän kova jopa tuo alkuvuoden kurssi laskenut tietyltä osin. Tai se palautuminen sinne niin vuodenvaihteen tasolle suurin piirtein. Tietääkö osakemarkkina jotain, mitä sä et tiedä? Se on hyvin mahdollista, että tämä on kilpailulaji ja täällä on paljon viisaita ihmisiä miettimässä näitä asioita. Että se jää nähtäväksi. Se jää nähtäväksi. Miltä Metsäbordin arvostus näyttää tällä hetkellä sun? No, tulospohjaisesti Metsäbord on vakaalla tuloksella, mitä me lähivuosina yhtiölle ennustetaan. Taso on tietysti hyvä, se on niin tärkeä ymmärtää, että vaikka ei odoteta tuloskasvua, niin odoteta, että se pysyy niin kuin suht korkealla tasolla. Niin tuloskertoimella osake on halpa. P-kerroin 10 tienoilla, EV-EBITDA alle 7. Nämä tasot on mun mielestä alle Metsäbordin pitkän aikavälin käypien tasojen ja keskipitkällä aikavälillä Metsäbord on hinnoiteltu korkeammalla. Et näissä kertoimissa mun mielestä on selkeätä nousuvaraa, kun yhtiö osoittaa sen, että tuloskunto kestää tämän talouskasvun hidastumisen. Tasepohjaisesti price to book siinä 1,5 kieppeillä. Suhteellisen neutraali
taso mun mielestä siihen pääoman tuotto-odotukseen, tai ei ainakaan kohtuuttoman korkea. Mutta toisaalta, jos tuloskunto ei kestä, niin taseesta ei ole vielä tukea tulossa. Osinkotuotto hyvällä lähes 6% tasolla, laitetaan sijoittajille vahvan pohjatuoto, ja mun mielestä tämä osinko on suhteellisen turvattu, koska yhtiö on vähän velkainen ja se payout ei ole kovin korkea, että osinkoa pystyy pitämään samalla tasolla ja ehkä jopa kasvattamaan, vaikka tuloskunto hiukan heikkenisikin. No, onko tämä, eli jos mä tulkitsen oikein, niin käytännössä toi makrotilanne saa sut ehkä enemmänkin varovaiseksi näiden kanssa? Kyllä se niin kuin pääriski on, että makrotilanne, globaalin talouskasvun kestävyys, kilpailutilanne, valuuttakurssit voi painaa tuota historiallisesti hyvää tulostasoa. Että se ei ole poissuljettua edelleenkään, vaikka en pidä nyt sitä todennäköisenä huomioon ottaen, mikä se makrokuva tällä hetkellä on. Että mehän odotetaan, että talouskasvu hidastuu, mutta ei mene negatiiviseksi. Että niin. Jos menisi negatiivisille tasoille, niin sitten noita ennusteita joutuisi tietysti tarkastelemaan uudestaan. Että hitaammassakin talouskasvun ympäristössä mun mielestä on edellytyksiä, että kartonkien ja sellun kysyntä kasvaa maltillisesti, mutta tietysti vähemmän kuin ripeässä talouskasvussa, mikä oli esimerkiksi tilanne viime vuonna. Jep, tämä on hyvä, että antaa nyt teille katsoa reunaspeksit, kun tulkitsette Antti-ennusteita. Toisin sanoen siis vielä, jos se hetki, että sä hyppäisit kaksi jaloin sinne sellukattilaan, tai kauhoisit osaketta niin kuin täysillä. Ei vielä, me tosiaan niin kuin tämän laskeneen arvostuksen takia nostetaan suositus lisää puolelle, vähennä puolelta, että aloitetaan maltillisesti, ja, tai miten tämä niin mun mielestä kannattaa tulkita, niin maltillisesti ja ajallisesti hajauttaen. Metsä Board näyttää jo hyvältä sijoitukselta sekä 12 kuukauden tähtäimellä että pidemmällä perspektiivillä. Joo, kiitos Antti hyvistä kommenteista. Toivottavasti katsojat saatte ilo irti, jos omistatte Metsä Boardia tai mietitte sitä salkkuun tai omistatte metsäyhtiötä ylipäätäänkin, siis koko sektori. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää kevään jatkoa.